Tervehdys taas Puumajani pitkästä aikaa täällä päässä. Tervetuloa kauden 2025 ensimmäisen minun PDGA-kisan ja yhtä lailla myöskin kisavlogin pariin. Lähdetään pidemmittä puhetta suoraan matskun perään. Meillä on paljon kivoja tarinoita, mitä on tapahtunut offarilla, vähän missä mennään elämässä, mitä tulee tapahtua seuraavaksi. Tämä on vähän tämmöinen kuulumisten vaihto yhteydessä kisavlogiin, mutta anywaysiin, tervetuloa, nauttikaa videosta, hypätään taas alanurkkaan, lähdetään pitemmittä puhetta materiaalin pariin. Ja sit loikataan alanurkkaan, ei muuta kuin lähdetään, eli ensimmäinen kisa oli NPDG Amateurssi Kivikossa, ja sanotaan, että sää ei antanut hirveän niin kuin lupaavia odotusasetelmia, täällä satoi lunta, todella kova tuuli, mikä nyt Kivikossa ihan hirveä yllätys sinällään oo, mutta mie en ole mikään kaikkein paras tuulipelaaja, puhumattakaan siitä, että nyt on kauden ensimmäinen kisa. Ennen tätä me olin käynyt ehkä 10 kierrosta lähempän totuutta. Ja heti ekasta avauksesta niin pusikkoon sieltä semmonen räpeltely lähäri pois, joku pitkä C1, 90 alarauta ja heti bogikorttiin. Jes, ihana aloitus. Mutta tässä samalla kun meidän klipit pyörii pikkusen kuulumisia, ehkä seuraatte minulta muissa alustoissa, mie en tiedä, mutta vähän on jaettu kuulumisia, mitä tässä kevään aikana on tapahtunut, eli mä olin alun perin sanonut, että minun sisällöntuotannon muut projektit laitetaan jäihin ja keskitytään minun päivätöihin, no mie sain maaliskuun alussa mun päivätöistä potkut, koeaika ei ole helppo markkinatilanne, minkä sille mahtaa, mutta tästä sitten hypättiinkin täyspäiväiseksi sisällöntuotannon yrittäjäksi. Ensin katsotaan, avasi auttiin, dropparilta lähäri ja hyvä joku 12-metrinen paaripelastus. Tuo oli erittäin tärkeä putti. Mutta tässä on vähän sitten tullut tämmöinen klassinen suutarin pojalla ei ole kenkiä, että on hirveitä määriä tuotettu sisältöä muille asiakkaille, jotta saa elätettyä itse itsensä, mutta sitten taas niinku oma kontentti on jäänyt niinku ihan telineisiin, kun sit resurssit ei riitä niinku ihan kaikkeen. Mutta tällä väylällä, niin kuin äsken näitte, tämän meidän kelin, tämä on niinku aika hurjaa, että miten nopeasti se vaihtuu. Sitten taas tässä me ollaan seuraavan väylän kakkosheitolla, me käänsin sen täysin yli tonne metikköön, niin nyt meillä taas paistaa aurinko. Äsken oli aivan jäätävä tuuli, lunta tuli vaakatasossa, ja nyt ollaan taas tässä. Ja sitten tapahtui tommonen, sieltä oikein kiva tupla bogi aivastelu. Hyviä esimerkkejä, että nähdään se, että miten niinku, kun ollaan pikkusen ruosteessa, niin tapahtuu tommosia niinku ihan turhia, tyhmiä pikkujuttuja. Mutta kauden eka kisa pitää pikkusen olla armelias itselleen. Mutta takaisin, hei tässä muuten nopea form-checki, lupasin itselleni, että hidastetaan pikkusen. Tässä nähdään minun isoimmat ongelmakohdat tällä hetkellä minun heitosta. Me vieläkin astun liian sivuun, sekä toi minun kiekon liikerata tulee kropan taakse, tarkoittaa suomeksi roundaamista, ja tehot jää uupumaan. Tätä on työstetty aika paljon, sanotaan, että nuo viat on pienempiä kuin ne oli joskus aikaisemmin, mutta niitä vikoja on siltikin. Mä haluaisin nostaa tuon myös itselleni muistutukseksi, että minun pitää jaksaa keskittyä niin normikierroksilla kuin kisakierroksilla siihen formiin, että miltä se heittäminen näyttää, koska siistimpi heitto on parempi heitto ja näin päin pois. Tästä sitten sanotaan, että aikalaisen tahmea startti ollut tähän asti, että oliko me just joku tyyli 2-3 päälle. Sitten saatiin aika hyvä semmonen pitkähkö putti sisälle, tuo oli birdie, sitten Kiviko ehkä ikonisin väylä, tää pitkä alamäki, pääsi tohon johonkin ringin reunaan ja taas tommonen hyvin wobble vysokimainen nokka alaspäin sukellus, mutta saatiin siitäkin birdie-korttiin. Tässä näkyy aika hyvin toi tuulen määrä, siis se, että tuo oli ylivakaa empire, millä mie heitin, ja silti se vaan niinku kääntyi yli ja sukelsi. Ja toi nyt oli ihan vaan törkynen virhe, että hyppyputin käänsin yli, että se oli release-virhe. Mä olin ihan varma, että mä olisin saanut ton, mut kun ei jää, niin ei jää. Ei saanut oikein kuvattua, toi oli siis nostopöödi, minkä mä otin tohon. Seuraava, aikaisemmin birdie-metsä nykyään tuntuu melkein jopa bogimetsältä, nämä on nimittäin yllättävän hankalia nämä väylät. Ja tosta taas vähän näki sitä mun putin epävarmuutta, että aika paha väbä siinä on tällä hetkellä. Mutta
Muuten kropan kuulumisia, mitä niin kuin tuntemuksia se, että kun minulla pikkusen oli dilemmaa silloin viime syksyn, toinen oli vähän hirveä haaraputti, mutta siinä viime syksyn SM:issä, niin daama-SM:issä, niin silloinhan minä sen yhden olkapäävamman kärsin ja pitkän heittotauon otin siitä, että halus vaan kuntouttaa se mahdollisimman rauhassa kasaan. Toki minulla se itse kuntoutumisprosessi niin kun oheisliikunnan kannalta ei ollut ihan idyllinen, koska me adoptoitiin sitten lokakuussa toinen koira meille, niin ei oikein niin voimatreenejä päässyt, mutta sitten tuli kardiot ja tuli kaikki muut tukijutut ja sille kuitenkin sitten myös se heittämättömyys oli ihan hyvä asia, niin tässä kisassa kroppa tietenkin kaikkea sitä vauhtia ja sähköä siinä ei ollut, mutta heitto tuntui hyvältä ja ei sattunut. Tuo oli vähän semmoinen harmillinen paarinosto, ja nyt tässä mie vaan väsähin, nyt vähän perseillään, suoraan sanottuna. Yritin rolleria, no siitä tulikin throlleri, heitin jollain ihmeen kaupalla oikean puolen auttiin, ja tuolta sitten tommonen flare, skippi, hyppypomppu talismaanilla, ja saatiin kuitenkin bogiseivattua korttiin, et mulla oli vähän huomas tästä kisasta, että minulla ei oikein ollut pää mukana vielä tästä tekemisestä. Oli vähän sellaista hassuttelua. Se, mikä on hyvä puoli, jännitystunteita. Ei ollut, että me niinku stressannut kisaamista yhtään. Et se on niinku se hyvä puoli, mutta sitten taas samaan aikaan, kun sitä pitäisi niinku pikkusen totisemminkin onnistua pelaamaan. Tässä kohdassa me hypätään kakkoskierrokseen, tehdään nyt tämmönen oikeasti historian nopein kisavlogia siirtymä tähän, eli minun ensimmäinen kierros, pistetään statsit vielä tuohon vähän tälleen jälkijättöisestikin pyörimään, eli ei ollut mikään järi hyvä toi ykköskierros. Kävin kotona syömässä, ei muuta kuin kohti uutta. Niin kuin nähtiin taas se ylivakaa Empire avauksella, siinä kääntyi täysin yli, ja autti, bogi, hurraa. Sitten taas kerran me missasin Mandon ja päädyin dropparille. Mä olin ihan varma, se ekan kierroksen avaus vaan niin lipsahti kädestä. Nyt me ajattelin, että pistää vaan kovaa ja leveä, ja silti se oli liian lyhyt, mikä oli niin kuin aika mystinen. Mie vähän, sanotaan, sadattelin itseäni siinä se heiton jälkeen, että miten on mahdollista jättää tuo noin pahasti lyhkäiseksi. Sitten tämän väylän, tämä kakkosheitto, te olette saattanut nähdä sen minun joistain someista, mutta tässä sanotaan, että vähän rajumpikin vamma ei käynyt kaukana. Siinä räväytettiin rystyset puuhun melkoisen lujaa. Kiekko laskeutui tonne ja nyt tehdään freeze frame. Tästä kun minä kävelen nyt takaisinpäin, niin näkee kuin nopeasti mun käsi lähti turpoamaan tässä. Nimittäin, no siinä pieniä vekkejä näkyy, mutta ne oikeasti, siis mulla on jäljet vieläkin kädessä ja kisasta on 2 viikkoa. Niin osumaa, ei kun 3 viikkoa, mutta osumaa tuli. Onneksi se ei heittoon vaikuttanut, että se ei osunut kämmen selkään, vaan se osui sormiin, niin ei mennyt niinku ihan solmuun tää touhu. Toi oli birdie-putti. Tässä on mun paariseivi, mutta mun kamera ei halunnut tallentaa sitä. Kertoo, että tuuli on sen verran kova, kun kamera 3 jalalla kaatuu tuulesta. Että joo, hihihi. Mut minkä sille mahtaa. Kakkoskierrokseen me muutin pelikirjaa näistä lähäreistä yllättävän paljon, ja me rupesin käyttää Forea tosi paljon enemmän. Otin ton minun First Run Pyramidi, se on semmoinen tosi flätti, jos pitää muiden valmistajien kiekkoihin verrata, niin hyvin semmoinen mutanttihenkinen kiekko. Että tässä näkee aika hyvin sen lennon, että me pistän vaan flättiin sen tonne ylös, se on nopeasti feidaamassa ja kuolee alas. Et osoittautui niin noissa suht kovan tuulen lähäreissä erittäin hyväksi kiekoksi. Tää oli vähän semmonen mystinen, että miksi mies ajoin tätä. Mulla oli vähän tämmönen hassuttelufiilis, kokeillaan jotain highlightteja. Mulla jäi joku 9-metrinen putti vielä niinku paariseiviin. Totesin, että en mie nyt tätä niinku pogiksi halua kuitenkaan jättää. Tässä me nyt sitten kokeiletaan, annetaan nyt se hyssä, kun se viimeksi kääntyi yli. No nyt se sitten ei kääntynytkään yli. Tää pelattiin onneksi silleen kivalla tavalla, että tässä ei ollut outteja. Eli toi oli itse asiassa inbounds tää heitto. Niin se, että me hetken mietin, että päästään pitkää pöröä koittamaan, mutta oli aika letarginen bidi. Edeltävä avaus oli nostolla, no nyt ei onnistunut ihan niin hyvin. Ja tää minulla on ollut vähän semmoinen problemaattinen. Noi forret se, että mie niinku luota, tai mie pelkää vähän niinku liikaa sitä, että mie sänkkää sen vaan sinne oikealle, ja sit se jää tommoseksi nokkapysty-hyssäksi, vaikka kiekko on ylivakaa. Mut onneksi tosi hyvä paaripelastus. Taas kerran ihan kauhea heitto tiiltä.
että niin kun uskalla jotenkin tuoda sitä kiekkoa vaan riittävästi ylöspäin, ja tultiin joku varmaan reilu 10 metriä eteenpäin, niin me pystyi heittämään putteria, ja me heitin se pitkäksi, mikä herättää taas sen kysymyksen, että miksen mie vaan ois avannut putterilla. Go figure. Mut niin kuin näkee aika vahvasti niin kuin tuntumaa ja peliä herätellään vielä tässä. Et ihan hyviä niin kuin vivahteita siitä, että niin kuin ei se ole kadonnut kokonaan, mutta totta kai hermottaminen pitää vaan saa kondikseen. Mie ton heiton avasin siis varmaan 20 pitkäksi ja otin kuitenkin paarin, mie räpelsin sieltä itteni ulos. Tossa ei käynyt holari todellakaan kaukana, ihan siis oikeasti varmaan alle metrin päässä, ja kuitenkin jäi sen verran lähelle, että sai El Birdin siivottua pois. Ja sitten tein tämmöisiä nopeita niin pikkukorjauksia kierrosten välillä, että siis sama kiekko, me heitin tuolla haskilla silleen, että kun ykköskierroksella mentiin enemmän straight at it, suoraan kohti koria, niin se skippasi tonne oikealle ja pitkäksi. Nyt me pistin vaan hyssää leveen kautta, niin se olikin pinhaa jossain vitosessa ja birdie-korttiin. Tässä, no nyt näki, että kun Foren oikeasti uskaltaa temmata, että ei tarvitse pelätä sitä olkakipua, mikä siellä on, niin ihan hyvät tehot siinä Fore-heitossa on tällä hetkellä jo näin aikaisessa vaiheessa kautta, mikä on ihan positiivinen juttu. Varma paarikortti, että en mie tolle greenille, niin en oikein, Forel vielä ei ihan riitä, mutta eiköhän se sieltä pikkuhiljaa löydy. Mitähän muuta minun tarvii nähdä? Nyt on viimeisiä väyliä kakkoskierrokselta. Tässäkin minun niin ajatuksena oli se, että pistetään se vaan tonne niin flättinä korkealle, siellä on pieni vastatuuli, että se niin vähän käyttää se yli ja sitten se sukeltaa alas, ellei se vedä sitä ihan täysin oikealle, koska siellä on puita. Et just tämmöisiä niinku pikkusia täällä tapahtuu, mutta hei, käydään vähän, että mitä seuraavaksi tullaan pelaamaan. Minun tämän kauden turnaussuunnitelma pikkusen muuttui ton 2 koiran takia, koska niitä on aika vaikea useammaksi päiväksi jättää kahdestaan, niin mie en lähde kiertää monipäiväisiä. Et jos ne on monipäiväisiä kisoja, mie käyn ne kotoa käsin ja sitten lähtökohtaiset 1 päivän reissuja. Otetaan vielä turnauksen viimeinen putti tähän koko rutiinin. Ei tää on viimeinen putti, mitä mie sössötän, minulla on vielä 1 väylä jäljellä. Niin mie lähden tästä seuraavaksi NDG:hen, eli Nurmijärvi Golfiin. Sieltä on kontenttia tulossa, se on ihan siis aivan hirviörata. 20 väylää, oliko par 80, väyläpituus melkein 4 kilsaa, niin mie tulee ihan heliseen, mutta se on varmasti hienoa, nättiä, hirveä keli, mutta toivotaan, että päästään pitää vähän erilaista hauskaa siellä. Ykkösringin jätkät on myöskin siellä messissä. Sitten me käy Linnoitus Openissa ja sitten mulla oli pari jotain näitä NPDG Amateurissa ja One Roundeja tässä niinku lähettyvillä. Meillähän ainakin Vappun Fordille. Tällaisia niinku pikkukisoja. Mutta sitten taas, niin kuin näkee, lähäripeli oli ihan siistiä, että pitää tällaisia niin kuin jättikorjauksia tarvinnut lähteä rämpimään. Et siinäkin oli pari nostoa ja tämä oli turnauksen viimeinen putti. Otetaan tästä nyt sitten viimeisiin loppusanoihin tänne isolle näytölle. No niin, täällä ollaan. Hyvä. Se oli siinä. Pistetään toisen kierroksen noi tulokset ja statsit tuohon nyt pyörähtämään. Ja tämä oli tämän mittainen kilpailu. Lähdetään heittämään seuraavia, otetaan kameraa mukaan. Sen verran minun pitäisi aina kysyä nämä alussa, minä kysyn nämä lopussa jostain syystä, mitä muuta me tehdään tänne YouTubeen, koska me tykkään tehdä kisavlogeja, mutta me haluan tehdä vähän jotain muutakin, että se, että me on käynyt just Merelänkaa heittää, me on käynyt heittää Sippen pelkällä Troijalla, pitäisikö jotain tällaisia haasteita, Stari Only Roundi, sitä minulla on ehdotettu, koska me rakastaa stareja, se voisi olla oikeasti kivaa. Mä halusin lähteä seuraajien kanssa heittää, vähän höpötellä, kuvailla kontsaa siellä, kuhan se saadaan vain 1 päivään toteutettua, mutta tämän tyyppistä settiä mä haluan lähteä tekemään. Mutta tämä oli tämän mittainen Kivikon kisavlogi, toivottavasti tämä oli mieluisa, toivottavasti teidän kausi 25 on lähtenyt mukavasti käyntiin, ja keli nyt vähän menee back and forth, mutta toivotaan, että me päästään tästä niinku oikeasti sinne kesä- ja heittokeliä ääreen, mutta hei, kiitos kaikille ja jättäkää tykkäys ja seuratkaa kaikkialla ja tehdään tällä viisiin. Nähdään radalla, nautitaan, pidetään kivaa, moi moi!